siis aivan silmissä. Hän on siis järjettömän iso. Hänestä tulee järjettömän iso. Noin pieni. Tehtykin tämän kamera sieltä. Mulla on teille loistouutisia. Loistouutisia. Kolmio draama-ohjelmasta tulee toinen kausi. Miten mahtavaa. Tää on ollut siis pitkään neuvotteluissa ja nyt mä voin sen teille vahvistaa, koska haku on auki. Haku löytyy MTV3:n sivuilta, jos kirjoitatte Googleen, että hae mukaan MTV3, niin sieltä löytyy erilaisia ohjelmia, mihin on tällä hetkellä haku auki. Ja voit sieltä hakea mukaan, ja yksi ohjelmista on kolmio draama. Mä oon niin iloinen ja mä oon niin onnellinen. Kausi 1 on vielä kesken, siitä on vielä tulossa 4 jaksoa. Neljä jaksoa on tulossa, tänään tulee jakso 11. Ehkä tavallaan 5, jos tätä ei lasketa huomioon. Niin, on tulossa vielä jaksoja ja siellä on tilanteita ollut nyt tässä viime aikoina aika lailla. Käsi pystyn, ketä katsoo kolmio draamaa. Hyvä, siellä katsoo. Joo, mä näen. Hyvä. Reitta katsoo kyllä. Joo, Ida katsoo. Hyvä, mahtavaa. Yes. I have noted. Ja se on siis universumin paras rakkausohjelma. Vaikka sanon itse, ihan kuule, että itse tekijänä sanon, niin siitä tulee toinen kausi. Miten hauskaa. Voisitko sinä siellä, hakea meille mukaan? Lähtökohtainen ajatus on siis se, että etsitään sinkkuja, jotka eivät syystä tai toisesta löydä esimerkiksi Tinderistä tai muista tämmöisistä deittisovelluksista itselleen kumppania. Ja jotka on kyllästynyt semmoisen tietynlaisen pinnallisuuteen, mikä meidän kulttuurissa on tosi voimakkaana, eli ihmisiä vaan silleen, ihan sama, ei kiinnosta, ihan sama. Ja sit ghostataan ja ollaan muitakin ääliöitä. No, meillä on tähän ratkaisu. Ratkaisun nimi on kolmio draama. Kolmio draaman nimenä vähän, et älkää antako sen hämätä, siis sehän sinänsä olisi vähän semmoinen negatiivinen tempparet kalske, mutta me ollaan hyvän puolella, me ollaan hyvän puolen rakkausohjelma. Ajatuksena on siis se, että etsitään 5 päähenkilöä ja niille jokaiselle 2 täydellisesti sopivaa kumppania, ainakin siis paperilla täydellisesti sopivaa kumppania. Meillä on casting-tiimi, joka etsii, ja meillä on psykologi, tarvittaessa useampikin, jos tarvitaan, niin joka sitten haastattelee ja käy läpi näitä, että minkälaisia asioita sitten kumppanista haluaa, ja meillä on aika tarkka seula, millä me ruvetaan niin kuin niitä skouttaamaan. Ja se, mitä me etsitään teistä, on se, että te olette elämässänne muuten hyvässä paikassa. Te opiskelette, te teette töitä, te olette henkisesti hyvässä paikassa. Teillä on niin kuin muuten palkat kasassa, mutta sitten kumppani puuttuu siitä rinnalta. Teille me etsitään sopivat kumppanit. Ja ne, jotka on seurannut ykköskautta, niin vaihtoehtojen määrä, mitä voi tapahtua, on hyvin laaja. Voi tulla rakkautta, voi tulla ystävyyttä, voi olla, että tulee välillä naistelua, voi olla haasteita, mutta kukaan näistä meidän esiintyjistä, tai ei ole esiintyjä ihan tavallisia ihmisiä, kukaan näistä osallistujista ei olisi jättänyt tätä tekemättä, kun mä oon kysynyt heiltä, että tekisikö he niin kuin tavallaan, tekisikö ne saman päätöksen uudestaan, niin kyllä tekisivät. Ja se tilanne on siis siinä, että vaikka siellä on ollut vaikeitakin hetkiä, vaikka siellä on ollut vaikeita tilanteita ja välillä niin kuin itkua ja hammasten kiristelyä, niin silti heillä on ollut turvallinen tila kokea nämä vaikeatkin tunteet. Et meidän tuotannossa voi kokea myös vaikeita tunteita. Me ei jätetä teitä yksin niiden kanssa, vaan me tuetaan ja autetaan teitä siellä matkan varrella. Ja psykologi on käyttävissä tuotannon läpi. Se on yleensä aina nykyään mun mielestä tämmöisissä TV-tuotannoissa, että psykologi on olemassa mukana, jotta sitä voi käyttää. Sitä varten se hankitaan, että kaikki ihmiset voi hyvin. Ja mama on siellä vetämässä tuotantoa. Mä oon siis sen ohjelman tuotteen. Jos sä oot miettinyt, että uskaltaisitko hakea mukaan, niin se mitä mä kehottaisin sua tekemään on se, että mene sinne MTV3:n hae mukaan sivustoille ja täytä se kaavake. Koska silloin sä joudut pohtimaan niitä kysymyksiä itsekin, että mitä sä haet kumppanin.
minkälaisia asioita sä kaipaat ja toivot ja näin edelleen. Ja siellä on semmoinen kohta kuin joku huomiokenttä tai joku muu vastaava, että jos sua vähän vielä epäilyttää, niin sä voit kirjoittaa siihen, että mä vielä niin kuin mietin tätä, mutta tavallaan niin kuin olen kiinnostunut tai että mua vähän uteliaisuutta tai että mä voisin miettiä, että jos tää olisi vaikka mulle potentiaalinen tai että mielellään kuulisin tästä lisää tai näin edelleen. Se ei vielä sido mihinkään, että sä lähetät sen hakemuksen meille. Me soitetaan ihmisille, jotka on sillä lailla, että hakemuksen perusteella voisivat olla mahdollisia ja potentiaalisia. Siis suurin osa ihmisistä on hakemuksen perusteella mahdollinen ja potentiaalinen, mutta lähinnä vaan, että jos joku on sillä lailla, että joo, että no, mulla on tästä vankilatuomio ja petostuomio ja että en mä ole ihan hirveän niin kuin hyvässä henkisessä tasapainossakaan, niin sitten me ei välttämättä soiteta. Mutta on sekin niin kuin, se on tosi vähemmistössä, että semmoista ihmistä hakisi mukaan. Tähän hakee kyllä niin kuin tosi tavalliset, normaalit, maatavat tyypit. Me ollaan vähän samaa sarjaa kuin ETA, ensitreffit alttarilla. Mutta me ei mennä, tai tässä ei mennä naimisiin. Tässä muutetaan yhteen 4 viikoksi. Näin. Kuvaukset ovat käytännössä elokuun ajan. Eli elokuun siinä männöö meidän kanssa puljatessa. Eli jollain tavalla pitäisi pystyä joko ottamaan vapaata töistä, tekemään työtä tässä ohella, tekemään etätöitä, sumplimaan muulla tavalla, että miten tämä saadaan hoidettua. Me järjestetään teille asunnot ja me järjestetään teille ruoka. Eli siellä on ruokabudjetti ja sillä pärjätään ja oikeinkin hyvästi pärjäsivät kaikki viime kaudella. Myös Aku, joka söi ehkä 5 kiloa kanaa päivässä, niin hyvin pärjäsi sillä budjetilla. Aku on meidän semmoinen urheilija, poika viime kaudelta. Tai mies, eikä mikään poika. No mutta. Ja meillä ihmiset kävi töissä. Eli oli ihan niin kuin päivätöissä. Ja kuvaukset oli aika lailla iltapainotteiset noin 5 päivänä viikossa, joka on siis arkipäivin viikolla. Paitsi 2 lauantaina käytiin poimimassa niin kuin aamukommentit bileillan jälkeen. Ja iltapainotteisesti meillä kuvattiin, kun meidän ohjaaja rakastaa elokuun pitkiä, hitaita, lämpimiä, kellanohtoisia iltoja, mikä kyllä näkyy siinä ohjelmassa, on mun mielestä ihan sairaan hienosti kuvattu. Niin me pidetään teistä huolta kyllä siellä. Ja ihmiset on jotenkin sillä lailla, niin kuin, että no mitäs jos... Ykköskaudella oli tällainen henkilö mukana kuin Sami, ja Samilla oli vähän haasteita sitten näiden kumppaniehdokkaidensa kanssa, että hänelle ei ehkä ihan niistä omista partnereista löytynyt semmoista niin kuin täydellistä matchia, vaikka paperilla hyvin matchasivatkin. Niin ihmiset on sillä, että no mitä sitten, että jos ensi kaudella, jos mä haen mukaan, niin mitäs jos mulla käy noin kuin Samille? No hei, se on vaihtoehto. Me ei voida pakottaa sitä universumin viimeistä tähtipölyä kohdilleen. Se joko on tai se ei ole. Mutta kaikki ratkaisut ovat meille yhtä arvokkaita. Löytyy sitä rakkautta tällä tavalla tai ei. Ja täten haluan kertoa, että ole kaikenlaisia ratkaisuja on ensimmäisellä kaudella löytynyt. Eli lämmin suositus sille, että uskaltaa hypätä mukaan. Ja me ollaan oikeasti aika kivoja. Meidän tiimi on ihan superkiva. Meidän kanssa on kiva tehdä hommia. Vaikka itse sanonkin. Mä pidän huolta mun tiimistä. Ne voi hyvin. Niillä on kivaa töissä. Se, että niillä on kivaa töissä, heijastuu siihen, että ihmiset, joita kuvataan, niillä on helppo olla meidän kanssa ja heillä on hyvä olla. Ja jos sä mietit, että pitääkö sun olla joku sirkustrapetsitaiteilija, kuten Pinja, niin ei tarvitse olla. Ihan tavallinen saat olla. Meillä oli yksi Pinja, joka oli sirkustrapetsimega-taiteilija. Sekin on vaihtoehto. Mutta ei tarvitse ajatella, että kaikkien pitäisi olla jotenkin sellaisia. Mä oon tällainen superhuippumalli ja kirjoitin lukiosta 6 L-paperit.
ohjelmassa oli se ongelma, että ne ihmiset, jotka tähän ohjelmaan valikoitu, ne ei saa tuntea toisia. Aika haastavaa saattaa olla esimerkiksi Helsingin kokoisessa kaupungissa löytää esimerkiksi tietystä ikähaarukosta kolmea henkilöä, jotka eivät tunne toisiaan niin kuin millään tavalla. Esimerkiksi Pohjoismaihin laajenta. Sitten toinen asia on se, että hirveän vähän tulee hakemuksia niin kuin, sateenkaari-ihmisiltä ylipäätään mukaan. Eli ei niin kuin lähtökohtaisesti suoraan hae meille. Hakekaa ihmiset. Mä oon täällä rakkauden lähettiläänä teitä varten. Hakekaa messiin. Tällä kaudella on tullut kyllä ihania mieshakemuksia. Mies hakee miestä hakemuksia. Ja jos kuulijoissani yhtään tällaisia on, niin laita meille hakemus. Mulla on siis ihania janttereita täällä takataskussa. Oi vindespinde. Tää on niinku tämän mahtava ja ihana ja vähän kuumottavakin vaihe, että kun mä oon tässä salaa pitkin kevättä tätä asiaa jo täällä edistänyt ja en oo voinut tästä puhua, niin tää on ihana vaihe ihmisen elämässä. Tässä oottelee vaan, että pääsee eteenpäin ja kuvauksiin saakka. Jotkut ihmiset sitten miettii, että uskaltaako he hakea mukaan, vaikka että jos tulee jotain mediaryöpytystä tai niin kuin jos tulee negatiivista julkisuutta tai muuta tai tällaista, niin niin mä sanoisin siitä, että en mä niin kuin ehkä liikaa pelkäisi sitä. Tämmönen terve itsesuojelu pitää olla, että ei pidä mennä lukemaan vauva.fi-sivustoa. Kenenkään ei pidä lukea vauva.fi-sivustoa ikinä, in my opinion. Mutta se on sellainen tavallaan tapa myös suojella itteensä, et ei lue sitä negatiivista läväämistä, mitä siellä niinku on. Ja siellä on kaikista. Aina. Kaikkiin ohjelmiin liittyen, kaikkiin asioihin liittyen. Se on vaan sellainen oksennusmeininki, että sinne oksennetaan kaikki ne asiat, joita ei uskalleta jotenkin muuten kohdata elämässä ja sanoa suoraan ääneen. En pidä siitä. Mutta kun ymmärtää sen, että sinne ei pidä mennä. Ja sitten kun tulee ohjelmaan, niin pitää myös ymmärtää ne omat rajansa ja sellaiset asiat, että miten haluaa itse toimia ja missä mennään niin kuin sen oman niin kuin tapansa olla niin kuin kanssa. Kaikki ei välttämättä esimerkiksi ymmärrä vaikka sarkastista huumoria. Sarkastinen huumori on semmoinen todella vaikea laji, joka saattaa televisiossa näyttää niin kuin vittuiluna. Vaikka se olisi vaan niin kuin esimerkiksi tietylle Suomen maan kamaron alueelle niin kuin tapa kertoa välittämisestä. Niin sit osalla se saattaa tulla tulkintana, että ajaa vittuilee koko ajan tämä tyyppi. Niin nämä on tämmöisiä vaikeita asioita, mitä pitää sitten ymmärtää, että ihmiset voi tulkita niitä eri lailla. Mitään me ei pakoteta tekemään. Alkoholia me ei kaadeta sun kurkusta. Ketään me ei pistetä niinku pussailemaan väkipakolla yhtään minnekään. Me ei kirjoiteta sanoja suuhun. Me ei tehdä sellaisia asioita niinku tuotannossa, että no jos ne menis nyt tonne niin komeroon vaikka silleen kahdestaan pussailee ja sit nää ois sillain niinku, ooo, mitä tää tapahtuu. Ei semmoista, ei varmaan missään suomalaisessa realityssä. Ja teitä ei kuvata 24 tuntia vuorokaudessa, eli saatte olla ihan rauhassa sitten sen kuvausperiodin jälkeen. Tehdä mitä teette, olkaa yhdessä, olkaa erikseen. Viettäkää aikaa, olkaa viettämättä, tehkää töitä, käykää salilla. Kaikki käy. Mutta joo. Ei sitä niinku liikaa pidä pelätä. Mutta toisaalta, jos on tosi yksityinen ihminen, niin sit se ei varmaan ehkä oo ihan sun paikka se televisio. Mutta jos sulla on semmonen prosenttikaan, joka miettii, että pitäisikö mun uskaltaa, niin uskalla. Me ollaan täällä teitä varten. Me tehdään totta kai myös televisioviidettä, jossa on käsikirjoittaja. Mutta käsikirjoittaja ei niinku kirjoita teitä miksikään karaktereiksi eikä kirjoita teille sanoja suuhun. Käsikirjoittajan tehtävä on antaa struktuuria päiviin. Eli emme voida olla sillä lailla, että jos meillä on niinku 15 ihmistä, niin kuin kolmiodraamassa oli lopussa, niin 15 ihmistä, niin emme voida heillekään olla sillä, että hei, viihdyttäkääs nyt meitä, että niin nyt olisi aika saada televisioviihdettä kansalle, että go ahead. Kyllä meidän pitää ajatella se, että miten me saadaan niin kuin täytettyä ne kuvauspäivät. Meidän pitää luoda juttuja. Meidän pitää pistää ihmisiä siihen nimetsään, mutta vain silloin.
jotka kysyy kysymyksiä. Mutta ei ne kysy sillä lailla niin kuin johdattelevia kysymyksiä, että saadaan nämä ansaan nämä poloiset, vaan enemmän kysyy sillä, että hei, et kerro tästä teidän pille-illasta. Sitten sä valitset, mitä sä kerrot. Ja ainakin nämä niin kuin 15, joiden kanssa päästiin ensimmäisen kaudella tekemään hommia, niin vitsi, mitä huipputyyppejä. Siis minä nostan täällä hattua, olen sanonut sitä ennenkin, enkä lakkaa sanomassa.